620 metriä, enintään 14 000 euroa tienan neille. Kolmas lähtö soitaan käsiohjelman mukaisena. Auto rullaa kohti takaa suoraan ja startiimat karun saat 100 metriä. Lähtö hyväksytään kiirityksen laukkaa kaksi Walter Valde. Sieltä hyvin matkaan yksi atletikista mutta ulkoa. Kahdeksan Amazing Taikuun pysyttää kärkeen, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Kolmantena kohti kurvia kolmessaan 17 rata etenee vauhdilla neljä ilos sansipaar kohti kärkeä. Nyt neljännessä sisällä viisi rehab, mutta neljä ilos sansipaar semmoisi 14 rataa pitkin eteenpäin. Ja Tommi Kyleenin luovuttaakin tälle näköjään mielellään johtopaikan ilos sansipaara johtaa. Nyt lähtöä kolme, kun kaadutaan etu suoralle. Sitten mennäänkin jonon muodostelmassa. Kahdeksan Amazing Saikuun on siinä toisena, kolmantena yksi Athletic Style, neljäntenä kolme on Seijen. Avauspuolikas ainoastaan 21,9. Todella maltillisesti mentiin avaus 500. Neljäs sisällä kolme San siis viides sisällä viisi Rehab, kuudes sisällä kuusi Wild Action, sitten seitsemän Bernetta ja porkan on jäänyt kiinni myös alkuun lakannut kaksi Walter Valde. Mennään etukaarteessa ja matkaa maalin runsa 1800 metriä. Selkeän suosikinne. tähän lähtee numero neljä ilossa Sansibar Iikka Nurmonen. Komennossa mennään ja niin vauhti on melkoista hölkkää. Kahdeksan Amazing Haikuun seuraa johtavaa. Yksi Athletic Style on kolmas sisällä. Nyt nostaa kuudennesta sieltä kuusi Wild Action toisen radalletkan vetäjäksi. 1000 metriä mennään aikaan 22,9. Neljä sisällä kolmessa on Seijen, viides sisällä viisi Rehab, kuudes sisällä seitsemän Bernetta, sitten kaksi Walter Wald havittelee toiselle radalle, toisen ulos mahtuu nousemaan viisi Rehab. Toisen radan, jotka vetää kuusi Wild Action kuitenkin vastaan neljännen sisäparin kohdalla, eli kaukana kärkihevosesta. Tuo kärkihevonen on edelleen neljä ilossa Bar Iikka Nurmonen, kahdeksan Amazing Tycoon, Tommi Kylleinen, PSA, kolmas sisällä yksi Athletic Style, Jenny Ernsteen. Neljä sisällä kolme Sanseien Mika Alström toista rataa vetää kuusi Wild Action. Hannu Torminen edelleen neljännen sisäparin kohdalla perässään viisi Rehab Ari Moilanen. Sitten ne tulevat porukan hänelle seitsemän Bernetta Olli-Pekka Holopainen sisärataa pitkinen kolmanteen ulos vaihtaa kaksi Walter Walde. Ollaan viimeisellä kierroksella. Neljä ilossa Sansipaar saanut tehdä täysin omaa juoksua johtopaikalla. Kahdeksan Amazing Tycoon seuraa johtavaa ja vauhtia tulee juoksuun lisää. Toista rataa vetää kuusi Wild Action, etenee lähemmäksi johtavaa. Toisessa ulkona viisi Rehab. Kolmas sisällä on yksi Athletic Style, hänellä uusi laukka numero kaksi Walter Wald. Eli sisällä kolme Sanzi ja sitten seitsemän Bernetta. Nyt mennään selkeästi kovempaa, kuin johtava rinalta laukkaa kuusi Wild Action. Toinen tonni täyttöessä 17-3. Neljä ilossa paret siparetkaa kärjessä. Kahdeksan Amazing Tycoon on johtohevosen kannassa. Viisi Rehab vetää toista rataa pitkin, eteneekin ihan hyvin. Kolmas yksi Athletic Style toiseen ulos vaihtaa seitsemän Bernetta. Neljä ilos. Sansipar kuitenkin hallitsee tätä lähtöä. Viisi rehab etenee toista rataa. Kahdeksan Amazing Taikuun johtavan takana pussissa. Toisessa ulkona seitsemän Bernetta. Kolmas sisällä yksi Athletic Style. Viimeisenä kolmessa on tässä kärki joka kaartuu loppu suoralle. Neljä ilos. Sansipar hallitsee tätä lähtöä kyllä mielinmäärin, määrin. Kahdeksan Amazing Taikuun johtavan takana. Viisi rehab tsemppaa toista rataa pitkin. Ja kun on 100 metriä matkaa maaliin, 4 ilos. Sansipar vain laskettelee helppoon vaivottamaan voittoon. Perästä saa toiseksi kahdeksan Amazing Taikuun ja rehab on kolmas. Ilos Sansibar. seitsemän tullaan päätös 510 minuuttia. Aikaa neljännen lähdön Toto 65-pelin avauskohteen esittelyyn. Voittajiksi vahvistetaan lähdössä 3-4 ja ilossaan ajalla 19-4. esittäytymään suoralle saapuu kolmannen lähdön voittanut numero neljä Ilos Sansibar. Ilos Oy pihti putalta omistaa Iikka Nurmonen valmentaa ja ohjasti voiton kauden viides. Toloppa irtoaa ajalla 19.4 johtopaikalta. Onnittelut voitosta.